Taipalus. IFK vaihtaa sitten loputkin tuosta ylivoimasta. Taipalus tulee hyvällä vauhdilla keskustasta. Tuleeko loppuun asti? Kiekko tulee Goldobinille. Goldobin laukoo! Ja laukoo ottelulle tasoituksen. Sanoseen Saatsin ykköskierroksen varaus rokottaa. Ja ylivoimaa. Sitä jää pelaamatta 23 sekuntia, kun Nikolai Goldobin ilmoittautuu liigassa maalintekijäksi ensimmäistä kertaa. Ranteet lukkoon riittävästi maskia. Järvinen on yllätetty, se tulee tästä. Taipalus tuo tuon kiekon hienosti sisään. TPS ei onnistu purkamaan ja tästä Nikolai Goldobin. Kiekko verkkoon, numerot tasan 2-2. Ja on sellainen alku varmasti, jonka Goldobin, ja katsokaa tätä maskia. Nakladal, Puustinen, molemmat Järvisen nenän edessä ja mies ei näe sieltä maskin takaa ei yhtään mitään. Goldobin oli siis San Jose Sharksin ykköskierroksen varaus viime kesällä, varaus numero 27.